Mazda. Loppuiko hööki koneesta? Hanki Siemens formulaluokan PC eikä vauhti hyydy. Siemens Expert 8622. Intel Pentium 3 suorittimella. Siemens tietokoneet. Nitsoral. Tehokas hilselääke apteekista. Tee olosi mukavaksi. Mazda-liikkeessä. Tässä tulevat Expertin viralliset Formula 1 Panasonic-tuotteet. Luotettava NVHD645. Laadukas TX28EX4. Muistathan, että Expertillä teet ostoksesi kätevästi käyttöluotolla. Kun ostat kyseiset tuotteet heti maanantaina, saat kaupan päälle haman Kultaskart-johdon. Kitkasta on hyötyä. Mutta ei moottorissa. Ajattele autosi etua. Varmuutta myös ääriolosuhteissa. Mobil voitelee oikein. Yksi 118 numero palvelu.